No niin, nyt alkoi YouTube-kuvaus. Ja tämän luennon voi sitten katsoa myöhemmin Satakunnan museon kanavalta YouTubesta. Ja sieltä löytyy myös viime kevään ja syksyn luennot, eli jos vielä haluatte muistella tai ette päässeet paikalle, niin katselkaa sieltä. Ja luennot on katsottavissa noin vuoden verran, eli nyt voi sitten katsoa Sirkka-Liisan porilaisuusvideota ties kuinka monta kertaa haluaa. Tämän tulevan vuoden teema on porilaisuus tai porilaiset. Viime viikolla avautui tuonne saliin porilainen näyttely, ja se on nyt auki vuoden, eli seuraavaan Porin päivään. Ja siihen liittyen meillä on kaikenlaista ohjelmaa. Tänä syksynä tämä porilaisia kaikilla mausteilla luentosarja. Ja sen aloittaa tämän talon maakuntatutkija emerita Sirkka-Liisa Hakala pohtii, että mitä on porilaisuus. Sen lisäksi tähän sarjaan kuuluu muun muassa Pori-elokuvailta 20. päivä marraskuuta tässä samassa tilassa. Ja sitten tietovisa porilaisuudesta ja porilaisista 4. joulukuuta. Jos olette innokkaita tietäjiä ja haluatte kisata, niin kootkaa joukkue ja ilmoittautukaa minulle. Siellä on jo 2 joukkuetta. Mukaan otetaan muistaakseni 6 vai 8 joka tapauksessa. Ja jos ette halua kisailla itse, niin tulkaa katsomaan sitä visaa, eli 4. päivä joulukuuta. Nyt mä annan Sirkka-Liisalle puheenvuoron. Ole hyvä. Kiitoksia. Niin, arvoisa yleisö, tämä vekotin päässä ei ole kiva, mutta katsotaan, jos se sitten ystävällisesti toimii. Tässä tämän esityksen aiheena, johon ei liity siis ollenkaan kuvaa, tämä ei ole silmälle mitenkään nautintoa, mutta niin kuin Peppi Pitkä tuossa aikoinaan sanoi, vaikka olenkin silmälle ilo, niin kyllä minun mielestäni korvatkin tarvitsevat vähän voimistelua. Niin tämä on lähinnä tätä puhepuolta, ja kun minähän en ole niin sanotusti vanha porilainen. Ensiksikään mä en tietenkään ole vanha, ja mä olen asunut Porissa vasta vähän yli 40 vuotta, ja se ei oikein vielä ole riittänyt. Minä tunnen kyllä tämän kaupungin erittäin hyvin, porilaiset varsin hyvin, ja se tietää sitten sitä, että tämä seuraava esitys perustuu tietysti intohimottomaan tieteelliseen ajatteluun. Ottakaa tämä huomioon, ennen kuin huudatte, että väärin. Ensiksikin niin porilaisethan on ennen kaikkea kaupunkilaisia. Sitä nyt on jo sitten 5. vuosisataa oltu kaupunkilaisia, ja sitä ei yhtään hätkäytä se, että muutama vuosikymmen sitten ainakin 6. osassa oli vielä ihan kaupunkilaislehmiäkin, mutta se kaupunkilaisuus oli siis syvällä. Ja sitten toisaalta tässä on porilaisuudessa on kohtuullisen vankkaa satakuntalaisvaikutusta, kun tämä on nyt sentään satakunta reunalle perustettu, ja satakuntalaisuus tulee niin kuin alasatakunnan savi liejo tuolta joen myötäjuoksulla ja kertyy sitten tähän Porin kohdalle. Ja sitten toisaalta on tietenkin täällä ollut runsaasti ulkomaalaiskosketuksia, koska hyvin pitkään ja moneen kertaan Pori on ollut siis ulkomaan kauppakaupunki. Ja tietenkin täällä on, niin kuin kaikissa muissakin Pohjanlahden kaupungeissa, niin täällä on ollut ruotsalaisasutus varsin laaja ja sitkeähenkinen, ja sehän on vieläkin olemassa. Ja sitten tietysti tämähän on hyvin tiivis pienyhteisö ollut, ja tässä on ollut hyvin tarkat graadit. Eli siis tämä on hyvin monikerroksinen luokkayhteisö. Se on ollut sitä aikaisemmin enemmän kuin nykyään, mutta kun hiukan kraaputtaa, niin kyllä se sieltä vielä nytkin löytyy. Mutta jos nyt ajatellaan sitä, että porilaiset tuppaa puhumaan pahaa kaupungistaan, arvostelussa piisaa, niin se lähtee kyllä sitten siitä, että Porilla on aika mielenkiintoinen historia. Eli siis täällä on menty aina sitten ylös, alas, kuoppaan, ylös, alas. Ja porilaiset on jotenkin tottunut siihen, että jos nyt on hyvin, niin hetken päästä ei sitten välttämättä enää ole.
Ja sitten on parasta, että ei kovasti riemuita siitä hyvästä olosta, koska se kuoppa on sitten isompi. Ja sitten täytyy lähteä siitä myöskin, että kun kaupunki perustettiin, niin siinä oli takana sitten jo tämmöinen kritiikkiä aiheuttava tilanne. Eli Ulvilan porvaret oli eräiden muiden kaupunkien porvareiden kanssa komennettu perustamaan Helsinkiä 1550. Mutta sitten Kustaa Vaasa huomasi, että ei tuosta mitään tullut. Ja muutama vuotta myöhemmin ulvilalaiset sai tulla sitten takaisin. Ja juuri kun ne oli sitten saanut pykättyä jotain pirttiä johonkin sen madaltuvan satavansa viereen, sitten tulee Juhana Herttua ja sanoo, että nyt me perustamme sitten Porin kaupungin ulvilalaiset sinne. Ja mä voin kuvitella, että siinä oli enempi tai vähempi putinaa, että se ei ollut tavattoman onnellinen tilanne, mutta toisaalta siinä oli periaatteessa kyllä veronmaksullisia ja muita etuja, että kyllä tänne sitten tultiin. No sitten on tietenkin semmoinen asia, että kun on sitten nälänhätää ja sitten on ruttoa ja sitten on venäläisvalloitusta ja isoa vihaa, niin näiden ohella porilaiset on historiassaan kylväneet aina sitten tämä porilaisen erikoisuuden. Eli poltetaan kaupunki. Ja se on tehty sitten 9 kertaa. Ja viimeisin hän oli 1252. Mutta kyllä senkin jälkeen on hiukan yritetty, kun aikoinaan tuo puuvillatehtaan palo oli 80-luvulla sen vuoden suurin pohjoismainen tehdaspalo. Ja toi oli aika komea toi keskuskartano nyt keväällä myöskin. Että kun mä katsoin ikkunastani ja oli pimeätä ja no ei se ollut pimeätä, mutta oli siis aurinko oli laskenut ja pilvettömältä taivaalta paistoi täysikuu. Ja kun mä vähän käänsin päätäni, niin keskuskartanon harjalta nousi edelleen paksu musta sauhu ja liekit näkyivät siinä. Se oli niin kuin kaikkien 9 kaupunkitalon jonkunnäköinen muistojuhla. Se ei ollut tietenkään mitenkään hauskaa, mutta siinä oli selvästi semmoinen ennen nähdyn tapauksen henki. Mutta tässähän on sitten se, että kun porilaiset siis arvostelee kaupunkiaan, siinä on siis, jos ei ole liian kylmä, niin on liian kuuma, ja jos on liian tiheätä, niin sitten sekin käy, mutta jos on taas niin kuin liian avartilat, ja kuka menee sinne ja kuka menee tänne, niin Poriahan ei saa arvostella kukaan muu kuin porilainen. Ja semmoinen äkkiporilainen, joka on muuttanut tänne pääsiäisen kieppeillä, niin ei se kyllä sitten juhannukseen mennessä saa arvostella yhtään mitään. Et sitten kun joku ulkopuolinen muualta tullut arvostelee Poria tai myöntelee liian innokkaasti, kun porilainen itse arvostelee Poria, niin siitä ei sille toiselle hyvä seuraa. Siinä käy sitten niin kuin tässä kunnon sanan parissa, että kyllä Porin santa sun suori. Ei hyvin käy. Mutta mä en ymmärrä, mitä varten Poria nyt täytyy niin kauheasti haukkua, paitsi että se on perinne. Koska eihän tämä ole koskaan ollut tuppu kyllä, jos ei nyt isovihan aikaa lasketa. Nimittäin meillähän on 1200-luvun jälkipuolella ollut edistyksellistä. Meillä on ollut kirjasto, museo, teatteritalo, rautatie, komeita rakennuksia Etelärannassa ja sitten tietysti tämä raatihuone ja on Juneliuksen palatsi. Ja Mäntyluodon satamakin on ollut siis pitkään talvella auki oleva satama. Että se ajatus siitä, että Porilla olisi jotenkin takapajunen, niin se ei tule kyllä asiantuntemuksista, eikä se tule kyllä Poristakaan päin, että se on jotenkin omituista. Mutta siinä on ehkä semmoinen, että tämä Porin nykyinen kyseenalainen maine saattaa johtua siitä, että Porissa tämä 1970-luvun energiakriisi, sen aiheuttama lama, niin se iski kyllä porilaiseen teollisuuteen niin kuin eturivissä. Ja sitten samoihin aikoihin huomattiin, että
Kemira on päästellyt mereen yhtä sun toista, että siellä oli niitä kuuluisia silmättömiä silakoita. Ja tästä lähtien koko Suomen kansa uskoo, että Pori on ruostunut, köyhä, mitään tekemätön ja aivan täynnä silmättömiä silakoita, hyvä ettei silmättömiä porilaisia. Mutta sitten yhtäkkiä kesällä, siinä heinäkuussa tapahtuu sinne vipskäännös. Eli sitten jatsien aikaan siis, ja myöhemmin myöskin Suomi-areenan, Pori on aivan ihastuttava kesäkaupunki, jossa jatsoi joka nurkissa. Ja nykyään siis koti- ja ulkomaiset julkkikset kulkevat rennosti pitkin kaupunkia ja kaikki on niin ihanaa, kunnes sitten se menee ohi ja jyps, taas ollaan siellä surkeuden alhossa. Mutta ei porilaiset siitä nyt niin kauheasti välitä. Se on oikeastaan hyväkin, että ei kaiken maailman pölvästi tiedä, kuinka hyvä kaupunki on, koska sitten ne tuppaisi tänne kumminkin ja olisi porilaisten jaloissa. Me juuri ja juuri kestämme jatsit, vaikka 60-luvulla oli kyllä vähän vaikeaa. Täytyy istua tässä Raatihuoneen puiston penkillä lierihattu päässä ja käsilaukku tiukasti sylissä ja tuijottaa niitä, jotka kulkivat. Mutta siihenkin on tietenkin sillä tavalla totuttu, että ei mikään ole enää niin hauskaa kuin oli silloin. Mä muistan ikäni, kun mä olin vahingossa 60-luvun alkupuolella Porissa jatsien aikaan kylässä. Se oli siis ihan vahinko, että se oli siihen aikaan. Ja mä muistan ikäni yhden jatsvieraan, joka luultavasti ei ollut porilainen. Hän oli tämmöinen pitkä hoikka pojanjoltti, jolla oli naisten vaaleanpunaiset alushousut jalassa, semmoiset, joissa oli siis lahkeet ja kuminauhat. Ja sitten hänellä oli laamapaita ja hänen päässään oli ylösalaisin pieni kiinalainen pesuvati. Ja sitten hän oli solminut paljaisiin jalkoihinsa nilkkoihin kirkkaanpunaiset rusetit tämänlevyisestä silkkinauhasta. Ja en tiedä mikä oli, mutta hän saavutti kyllä sitten tarkoituksensa. Ikinä en häntä unohda. Mutta kyllähän siellä sitten enempi sivistyneistöä oli myöskin paikalla. Hän ei ollut tyypillinen. Mutta jos nyt ajatellaan sitten sitä, että millaisia arvostuksia ja asenteita Porissa on, niin ne on aika monenlaisia ja ne tietysti jonkun verran muuttuvatkin. Mutta jos ajatellaan nyt sitä Poria, joka tämän viimeisimmän suurpalon jälkeen syntyy, niin siinä on aika kahmallollinen yleistä satakuntalaista asenneilmastoa. Eli siis täällä perinteisesti on ollut arvostettua omaisuus kaikissa muodoissaan, siis talo, tavara ja raha. Et jos niitä on, niin arvostusta on. Talo on helpoin nähdä tietenkin ja sitten omaisuuskin on aika hyvä nähdä, jos pääsee vaikka taloon kylään, tai sitten jos kyttää, mitä sen ja sen piika ostaa torilta, tai sen ja sen frouvalla on päällänsä. Mutta raha on vähän hankalampi. Eli sitä voidaan vaan arvella, että ei silmittää rahoja olla. Ja niinhän sitä on ystävällisesti naapurissa sanottukin, että köyhyyttä Pori veras käy. Eli täytyy olla verkatakki päällä, että vaikuttaisi varakkaalta, vaikkei sitä rahaa sitten välttämättä olisikaan. Kohtuullisen myöhään sitten tämä henkinen omaisuus on tullut tähän mukaan ja perään. No sitten tietysti arvostettua myöskin työnteko. Ja jos sen pystyy toimittamaan voimiensa takaa, niin se on ehdottomasti arvostetuinta. Minä en pysty sitten siihen sanomaan, että miten se nyt on konepajalla ja sahalla ja sulfaattitehtaassa, että miten se voimiensa takaa siellä punnitaan, mutta mä olen tarkemmin tutustunut tähän naisihmisen kotityöhön. Ja niin on, että kaikki kotityöt on tietenkin porilaisen naisen harteilla. Ja jos hän onnistuu tekemään siis saman täydellisen tuloksen vähemmällä vaivalla, sieltä täältä hiukan oikaisten tai sitten niin, että joka nurkan nuollen, niin ilman muuta tuloksesta riippumatta, niin se joka nurkan nuoleminen on selvästi arvostetumpaa. Se täytyisi niin kuin tehdä. Ja sitten tietysti
arvostettujahan on vanhat porilaiset. Ja se ei siis tarkoita todellakaan fyysistä ikää, vaan sitä, että vaikka tänne helposti juurtuu, kun nyt yli 40 vuotta täällä asuu, niin, kyllä vanhoja porilaisia on semmoiset, joiden edellinen ja sitä edellinen polvi on jo asunut Porissa. Että siitä on saanut lisäpisteitä. Ja sitten täällä tietenkin on ollut oleellista se, millai pruukataan. Siis hyvin tarkka tapakulttuuri. Ja se on ihan ymmärrettävää, kun täällä on nämä monenkertaiset yhteiskuntaluokat ja sitten on asuttu lähekkäin, niin siinä on hyvin helppo seurailla. Se sitten, mikä on ollut kaihdettua, niin ei voi sanoa, että köyhyys sinänsä, mutta köyhyydessä ei ole mitään romanttista. Sitä ei ole mitenkään ihailtu koskaan. Ja sitten kaikkinainen itsensä ylentäminen ja kehuminen, niin se on ehdottomasti pahasta. Eli missään Satakunnassa ei ole hyvä kehua itseään ääneen. Sitä itse asiassa ei missään tapauksessa saa tehdä. Ei ole hyvä kehua ketään toistakaan ääneen, mutta ehdottomasti ei itseään. Ja jos täällä sen tempun tekee, niin siitä saa palautetta. Ja hampsis, sano tehtää flikka, kun ruotti loppuu. Ja sitten semmoinen, joka nykyään ei tunnu enää varsinaisesti tämmöiseltä itsensä yleltämiseltä, niin sekin on saanut kritiikkiä. Ei semmoista olisi tarvinnut, sanoi hakkiluotoko morseenno kanniisti. Sitten tämä laiskuus, siivellä eläminen, niin se on erittäin paheksuttua. Ja varsinkin sitten, jos siihen liittyy jollakin lailla tuhlailu, siis holtiton taloudenpito. Ja tässä esimerkiksi nämä seuraamani porilaiset naiset, niin he ovat olleet kyllä hyvin, hyvin käteviä ja taloudellisia. Siellä ei kyllä suottanpäiten tuhlailla. Vaikka miespuoliset kansalaiset kuvittelee, että ei naiset muuta tee kuin tuhlaa, mutta se johtuu siitä, että miesten järki on vähän lyhkäinen. Mutta minusta paras esimerkki tästä hyvästä taloudellisesta porilaisesta naisesta on tämä entinen mummu, joka sai joksikin merkkipäivälahjakseen sitten suvun yhteispodistuksella hankitut uudet tekohampaat. Mutta hän kieltäytyi ehdottomasti luopumasta niistä vanhoista tekohampaistaan, kun hän sanoi, että mä voi pitää niin pyykillä. Siis taloudellisuus ennen kaikkea. No sitten näiden vanhojen porilaisten vastakohtana, vähemmän arvostettuna oikeastaan alakanttiin katsottuna, niin on sitten semmoinen ryhmä, jonka nimi on raumalaiset ja vastaavat. Ne eivät ole täkäläisiä ja niissä ei oikein kunniankukko koskaan heidän kanssansa laula. Mutta siis tässä on sanottava, että porilaiset ehdottomasti eivät ole rasisteja. Täällä on monta vuosisataa seilattu ulkomailla ja ulkomaalaisia on seilannut Porin kadulla. Että siis siitä ei ole mitenkään kysymys. Porilaisethan katsoo aivan yhtä pitkään muualta tullutta, oli se sitten ihan minkä värinen tahansa. Se menee sitten näin. Ja sitten se on tietysti sitten altalipan katsottua, jos tekee sillä lailla, millä ei pruukata. Ja niin on, että se pruukaamisen harrastaminen, se ei välttämättä ole silottelua. Siinä saattaa olla tietty rososuus, jota pruukataan ja jossakin yhteiskuntaryhmässä kunnioitetaan sitä rosoa enemmän ja toisessa taas pintasileyttä enemmän, semmoista kuin klanssaa. Mutta jos nyt ajatellaan esimerkiksi 1800-luvun jälkipuolella, täällähän oli näitä ruotsinkielisiä suurliikemiessukuja. Täällä oli suomenkielistä virkasivistyneistöä. Täällä oli suomalaiskauppiaita, jotka eivät harjoittaneet ulkomaankauppaa. Oli käsityöläisiä, oli palveluskuntaa. Oli rutusakkia, joka oli niitä raukkoja. Ja kyllä niiden
niiden kanssa kestettiin. Täällähän hallintokieli muutettiin ruotsiksi 1905, jolloin äänioikeutuista vasta enää 20% oli ruotsinkielisiä. Väestöstä oli niin kuin vähemmän muutenkin, mutta näistä, joilla oli äänioikeus kunnallisvaaleissa. Ja tätä systeemiä on siis kautta aikojen täällä Porissa ja Porin takamaalla, Satakunnassa, Kokemäenjokilaaksossa. Sitä metodia on sitten, tai järjestelmää on ylläpitänyt lähimmäisten jatkuva oman tunnon tarkka seuranta. Ja kun on asuttu kaupungissa lähekkäin, niin se on ollut helpompaa kuin sitten maaseudulla, jossa viereiseen kylään saattoi olla jo vähän liian pitkä matka. Eli tämä juorupeili, joka on se peili, joka näyttää ikkunasta katsottuna katua tonne päin ja katua tänne päin, niin se ei ole porilainen keksintö. Mutta se voisi kyllä hyvin olla, ja se on näitä porilaisten rakkaita esineitä, koska siitähän on helposti sitten voinut seurata ympäristöä niin, että ei ole ollut nenäkään ihan klasissa kiinni. Ja sitten siitähän on tehty sitten tämä perinteinen analyysi. Eli mihin toi menee? Mistä toi tulee? Mitähän sillä on tuossa pussissa? Se on tämmöinen yleinen. Mutta tämä on sitten, tämä järjestelmä on semmoinen, josta johtuu suoraan porilaisten niin kuin peruskysymys vuosikymmenien ja vuosisatojen ajalta. Ja se on, kuten tunnettua, mitä ihmisetkin sanoo. Ja se otaksuisin, että ihmiset sanoo vieläkin. Ja sitä paitsi tästä tulee tämä jatkokysymys. Eli hyvin usein ihmiset sanoo tämän toisen kysymyksen, eli mikä tuokin luulee olevas. Eli siis siinä täytyy hyvin tarkkaan mennä sitä niin kuin oman kraatin keskitietä ja käyttäytymistä. Mutta sittenhän on tietysti niin, että aina sitä pruukaamista, varsinkaan tätä siloteltua pruukaamista, ei suinkaan noudateta. Ja siinä onkin sitten vähän tenkkapoo, eli jos joku raumalainen tai vastaava, joka tulee ulkopuolelta, rikkoo normin sillä tavalla, että hän ei tiedä, millain pruukataan. Hän aloittaa keskustelun vieraan ihmisen kanssa, ja nykyään hän tulee liian lähelle keskustellessa, ja sitten herra siunakkoon, kun hän nykyään tuppaa vielä halailemaan. Se on anteeksiantamaton seikka. Mutta joskus kysytty, että eikö niille ulkopuolisille voisi antaa anteeksi, kun ei tiedä. No ei tietenkään voi antaa. Se on selvä merkki siitä, että joku on kohno ja koffeli, jos ei se kerran tiedä. Ja jos ei se kerran edes huomaa, että se ei tiedä, ja jos se huomaa, että se ei tiedä, niin miksei se kysy. Eli tämä käyttäytyminen on niin kuin hyvin niin kuin erilaista. Mutta sitten toisaalta, kun on kysymyksessä varsinkin tämmöinen vanha porilainen, niin sanottu. Ja hän käyttäytyy siis eri lailla kuin mitä ruukataan, miten odotetaan. No en ihan halailuun asti, mutta siis milloin nyt mihinkin. Niin kun porilainen varmasti tietää, että toi tietää, millä ei ruukataan, ja sitten se tekee kumminkin tollain, niin silloin siinä takana jotain. Mitä se sillä meinaa? Ja siinä onkin sitten mietiskelyä. Ja yleensä nämä asiat kyllä selviää jossain vaiheessa, mutta jos rikkoo elegantin tahallaan pruukaamisen roolia, niin silloin ei ole kohno eikä koffeli. Silloin on niin kuin paremmin niin kuin viisaan puoleinen. Ja jos nyt ajatellaan sitten tätä kielenkäyttöä esimerkiksi, niin tämä normihan on porilainen suoruus, nopea, näppärä suoruus. Mutta jos joku sanoo kiertäenkaarta jotain, niin sitten se kyllä meinaa sillä jotain. Ja sitten sitä voidaan ruveta miettimään. Mutta yleisesti ottaen porilaisten käytös on semmoinen, että ulkopuolisen silmistä porilaisella ei ainakaan ole itsetunto-ongelmia.
Esko Lempäälässä saakka on kuulemma tiedetty, että on ylpeä kuin Porin kerjäläinen. Ja sitten täällä päin sitten tiedetään vähän tarkemminkin, että on rintako Ryövärillä ja tuntoko Porijoki. Siinä ei kans erikoisemmin niin kun tuijoteta varpaisiin niin kun näissä suomalaisstypioissa yleensä. Mutta kyllä koko satakunta tietää, että kohtuus on aikaa kuollut kokemään jokeen. Että kyllä se tietysti Porissakin paikkansa pitää. Mutta se roso tietysti on yleisesti tunnettua, eli varmasti kaikkien suomalaisten tunnetuin kommentti, jos ei nyt lasketa niitä silmättömiä silakoita ja sitä, että Porissa tuulee ja sataa aina, niin on tunnetusti tämä, että kyllä piru oot, jos poristoot, mutta jos kokemäät, niin koko perkele. Ja sitä on sitten yleisesti ajateltu, että se viittaa tähän rosoiseen, kauniiseen, viehättävään porilaiseen kansanluonteeseen, eikä kehu kyllä kokemäkeläisiäkään. Ja toiset on sitten koittanut selittää, että siinä verrataan Kokemäen kartanon voutia verottajana Porin kreivikunnan veroasiamieheen, että siis ei nekään mitään kivoja miehiä ollut tietenkään. Mutta sitten kävi niin, että kun hyvä maku ja hurskaus löysivät toinen toisensa, niin ei ole Porissa pirunpatsasta, vaikka siitä on ollut julkinen tämmöinen suunnittelu, esittelykin. Ja jos jollakulla on pirun mainitseva teepaita, niin sitä pidetään vähän niin ja näin. Ja sitten kyllä niinkin on, että siis Kokemäen matkailumainoksessa ei tänä päivänä seikkaile pieni viehättävä karvainen perkele, joka sitä yritettiin sinne, mutta ei onnistunut. Mutta sitten tietysti toinen Poriin liittyvä ja kaiken kansan tietävä on tämä, että kun tuut Poriin, sun pannaan perekorriin ja vedetään pitki Poritorriin. Tämä persosio siitä on sitten myöhäisempää. Se on varmaan raumalaisten ja vastaavien keksintä. Se ei kuulu niin kuin asiaan. Ja siinähän on sitten niin kaiken näköisiä piruja vedetty perekorissa pitkin toria, mutta siitä ei todellakaan ole kysymys, vaan siinä on ilmeisesti niin, että siinä on toisaalta tämä niin kuin riimi, pori, tori, kori. Menee näppärästi. Ja sitten jos ajatellaan tätä konsonanttien kahdentumin silmiötä Porin murteessa, niin siinä on tietysti se on myöskin, sillä saadaan piikiteltyä Porin murretta. Porriin, korriin, torriin. Mutta se on huomattavan vanha ilmaus. Eli se esiintyy luullakseni ensimmäistä kertaa painettuna Seitsemässä veljeksessä, joka on ilmestynyt 1270. Ja siinä tämä Porin tori esiintyy, siinä Lauri Juhannin poika Jukolan huikeassa juopuneispäiten saarnassa Hiidenkivellä. Ja minä lunttasin suoraan, niin siinä lukee siis niin, että tulin siitä Poriin, pantiin perekoriin ja vedettiin pitki tori. Ja se on kohtuullisen säädyllinen, mutta sitten mä luin hiukan eteenpäin ja mun silmäni pyöristyi. Se nimittäin jatkuu se lainaus siinä pilasaarnassa niin, että tulin uuteen kaupunkiin, siellä akkunasta haukuttiin, tulin sitten Turkuun, pistettiin puukko kurkkuun. Kyllä me pääsimme vähän, mutta jostain syystä turkulaiset ei ole tässä puukkokurkussa sananparresta sen ihmeemmin leuhkineet, miten nyt näin sattui käymäänkään. Mutta jos porilaiset olisivat lukeneet tämän kohdan Seitsemästä veljeksestä vähän tarkemmin ja ulkoa, niin kyllä se olisi sitten sieltä se turkulaisvertauskin tullut. Kyllä se olisi ollut turkulaisille ihan oikein näin meidän kesken sanottuna. No
Sitten tietysti tähän samaan asiaan liittyy monta eri näkökulmaa. Esimerkiksi porilainen huumori. Ja se on vähän niin kuin muunkin satakuntalainen huumori, että mun Suomen mielestä se on niin kuin vitsi sinänsä. Kun porilainen huumori on satakuntalaista sikäli, että se on vaativaa. Se on siis, se on useinkin, niin kuin, se on tavallisesti älykästä, sitten se on niin kuin satiirista. Ja satiiri on Suomen kansalle siis ylitsekäymätön huumorin muoto. Se otetaan aina tosissaan, paitsi ei Porissa eikä välttämättä Kokemäenjokilaaksossa. Että se menee täällä niin kuin täydestä, mutta täällä siis se perusidea on se, että ketä ei puolesta sanasta ymmärrä, niin ei se koko sanasta viisaaksi tule. Että jos ei muut ymmärrä, niin ei ymmärrä. Porilainen naureskelee hihaansa ja sitten kun se pääsee kotiin, niin se nauraa vielä enemmän. Ja porilainenhan on sikäli itseriittoinen satakuntalainen, että porilainenhan osaa erittäin loistavasti nauraa itselleen. Ei pelkästään naapureille ja raumalaisille ja vastaaville, vaan itselleen. Mutta sen hän tekee kyllä hienovaraisesti kotona, ettei hän jaa sitä suottanpäiten muille. Mutta kyllä nauraa siis kerta kaikkiaan hekottamalla. No, osa näistä porilaisviisauksista on semmoisia niin kuin päältä nähden yksinkertaisesti toteavia. Pimmeelt näyttää, sanoi suutari, kunhan saappaaseen kurkisti. No juu, tietysti, mutta siinä on piilomerkitys. Jos siellä saappaan varvassa pohjaosassa ei pilkottanut päivänvaloa, niin se oli hyvä uutinen. Ei ollut ainakaan iso reikä. Ja sitten kaiken näköistä neuvokkuutta tietysti porilaiset on naureskelleet. Punssin tekee vaikka piimästä, sanoi Santala, kun hän saunaan meni. Hänellä oli varmaan vähän materiaalisia vaikeuksia. Ja sitten tämä nimittelykulttuuri, joka on täällä erikoisen hersyvää. Mä muistan osakunta-aikana niin Helsingissä, satakuntalaisessa osakunnassa, niin siellä oli Porin lyseosta yksi polle, joka oli melkein hevosen kokoinen. Ja vähän näköinenkin. Ja sitten siellä oli taas toisaalta Fimppi, joka oli lyhkäinen, mutta hyvin punaposkinen. Eli ne niin kuin tulee täältä eteenpäin, mutta sit ollaan tietysti, kun ollaan aikuisia, niin sitten ollaan jo hienotunteisempia. Mutta silloin siitä tulee kyllä vähän kintuille, jos niin kuin itteensä esimerkiksi ylentää. Eli jos nyt joku Virtanen kirjoittaa nimensä tuplaveellä, niin se lausutaan aina järjestelmällisesti Virtanen. Mutta sitten se toinen lähimmäinen, joka kirjoittaa Virtanen nimensä ihan tavallisesti, niin hänestä käytetään nimitystä yksinkertainen Virtanen. Mutta siis täytyy tietää jotain ja hiffata jotain, että se menee niin kuin päällensä. Ja sitten on tietysti tämä erittäin tunnettu tämä Erikssonien tapaus. Eli kun samassa työpaikassa oli kaksi Eriksson-nimistä miestä, joista toinen ontui, niin porilaiset eivät koskaan puhuneet ontuvasta Erikssonista, koska porilaiset ovat hienotunteisia. Porilaiset puhuvat vain Erikssonista. Mutta sitten kieltämättä se toinen Eriksson, joka ei ontunut, niin hänet tunnettiin nimellä Tasajalka Eriksson. Mutta se nyt edellyttää vähän niin kuin hoksutusta. Noin yleisesti ottaen, niin tähän huumorijuttuun liittyy se, että porilaisesta on vaikea hymyillä pitempään. Et siis, jos porilainen kulkee kadulla ja hymyilee, niin sitten sillä on varmaan pahat mielessä. Tai sitten jotakin erikoista on tapahtunut, kun porilainen nimittäin väittää, että jos hän on ystävällinen ja hymyilevä, niin hänen naamansa väsyy. Ja kuinka ollakaan, niin se oli vissiin viime viikolla, kun minä luin lehdestä, että kun ihminen rentouttaa naamansa,
niin se on synkän näköinen, koska kaikki pienet naamalihakset putoavat velttona, eikä niitä tarvitse jännittää niin kuin hymyillessä, että taas porilaiset olivat aivan oikeassa. Ja siinä tarvittiin vain tieteellinen todistus, että se niin kuin voitiin osoittaa. No ja sitten porilaiseen käyttäytymiseen kuuluu tietysti se, että porilainenhan välttää ylisanoja. No, jos nyt porilainen haluaa sanoa perkele, niin se on sitten perkele, että olisi ylisana tai kai, mutta noin yleisenä ilmauksena. Ja siitähän tästä niin sanotusta understatement-ilmiöstä parhaita on tämä vaimon kehuminen. Eli kun porilainen pariskunta on lähdössä juhliin ja rouva on käynyt kampaajalla ja hänellä on uusi klännikin, että hän on pistänyt vähän vielä kialohajuvetta korvan taakse. Tsuih. Niin sitten mies katsoo häntä tällä ja sanoo sitten porilaisen miehen kauneimman kiitoksen. No ei sua nyt tarvitse hävet. Ja se on sikälikin ihan tyypillistä, että porilaisenhan kysymykset ja kiitokset lähtee siis täältä negaation kautta. Ei sua tarvitse hävet. Ja ekstie. Ja ei täällä missään viinakauppaa olisi. Et siis se lähtee niin kuin olettaen, että vastaus on ei. Ja sitten tietysti porilainen pessimisti, niin hän ilahtuu sikäli, että jos pessimisti yllättyy, niin se yllätys on aina positiivinen. Ja jos pessimisti on oikeassa, niin pessimisti voi sanoa, että no niin, tässä mä sanoin. Et se käy kyllä ihan onnellisesti. No sitten tässä on nykyään tietenkin semmoinen ongelma, että kun nykyään pitäisi olla sitten avoin ja sosiaalinen ja positiivinen, niin se on kyllä vastoin porilaista pruukaamista ja porilaisten arvostamaa hyvää käytöstä. Et se ei niin kuin käy, mutta ei niin, etteikö Porissa semmoisiakin tyyppejä olisi ollut, näitä avoimia, positiivisia. Siis täällä porin kielessähän on niille ihan oma terminsäkin, nimittäin vähän onnellinen. Sitten nämä rakkaat ystävämme turkulaiset hän sanoo tämmöisessä samassa tilanteessa, että se on semmoinen hiukan iloinen, kun on turkulainen on sekä synkkä että kiukkunen. No sitten porilaisten eduksi on sanottava, että porilaiset eivät innostu helposti. Että jos nyt joku oikein hirveästi innostuu vaikka perustamaan jatsijuhlat, niin silloin on tosi kysymyksessä. Mutta tämmöinen vähän niin kuin kevyempi innostuminen niin ei onnistu. Ja porilaista ei pysty hömpöttämään kukaan ulkopuolinen. Ja kun joku oikein yrittää, niin sitten porilainen katsoo tällä vierestä. Ja sitten kun se menee pieleen, niin porilainen pistää kätesi näin ja sanoo, kylmää se kohti ja sitten ei siitä mitään tule. Ja sitä tapahtuu edelleen. No sitten on paljon puhuttu tästä, että Porissa ei viihdy mukkon kateus ja keuhkotauti. No kyllä se tietysti pitää paikkansakin. Molemmat lähtee siitä, että asutaan lähellä toisiaan. Keuhkotauti pesii semmoisessa ympäristössä ja lähellä asumisesta ja täällä tietenkin toi mereltä tunkeva vähän raaanpuoleinen ilmasto auttaa siihen keuhkotautiin. Mutta se on nykyään sitten kyllä enemmän ohimennyt tapaus. Ei täällä ole varmaan muita kuin idästä päin tulleita tuliaistuperkelejä missä. Mutta sitten tämä kateus, niin kun asutaan tarpeeksi lähellä ja sitten ollaan tällä, ettei tiedä, että pääsisikö niin kuin yhden askeleen eteenpäin tai ei, niin ei se mikään ihme ole, koska siis Koiviston Timohan on sanonut, että Deus Protector Noster on suomeksi, että ei niin hyvä, ettei toisella parempaa. Niin siinä tietysti, hän on muuten käynyt lyseon, että mä ihmettelen latinan kielen taitoa. Niin joka tapauksessa, kyllähän porilaiset, niin kuin muukin satakuntalaiset, ovat tienneet, että onnea on maailmassa vain rajallinen määrä. Ja jos tolla on enemmän, niin se on multa pois. Et jos ton sarkajakoisyhteisössä leviää, niin mun sarkani kapenee. Ja jos täällä sitten suurpalon jälkeen
tehdään alta aikayksikön uusi asemakaava ja sinne sekkoo sitten pienemmät tontit näiden isompien sekaan ilman mitään korvauksia, niin on se multa pois. Että ei tämä kyllä mikään erinomainen ihme ole. Ja sitten tietenkin on olemassa semmoinen asia kuin meidän erittäin hyvät suhteemme tuohon läntiseen naapuriin. Siis tuo Ruotsi oli hyvin läheinen paikka. Tukholmassa käytiin ja Ruotsissa asuttiin ja Ruotsista tuli sukulaiset ja Ruotsista tuli muotilehdet ja muodit ja uutuudet ja sitten sieltä tuli ravintoloitsijat ja herra paratkoon, kun sieltä tuli ne tarjoilijattaret, jotka tekevät mielenkiintoista uraa Porissa. Niin, on täysin mahdollista, että sieltä tuli se edelleen kuulemma hengissä oleva ilmiö myöskin, tämä Den kungliga svenska avundsjukan, eli kuninkaallinen ruotsalainen kateus. Niin kyllähän sekin tietysti sitten auttoi tässä niin kuin mukana. Mutta se tietysti, että miten se sitten mitenkin ilmeni, niin kuin se tunnetusti se entinen muija kumminkin todisti, että en mä ole ahne enkä mä ole kare, mutta mä kenellekään mulle mitään sois. Ja sitten on niitä, jotka on niin kuin oikoisempia ja rehellisempiä. Hyvää tulee, sanoi kuppari Wallinska, kun hän haakartanoa pommitettiin. Se on nyt ainakin ihan selkeä juttu. Tässä ihan lopuksi on tietenkin pakko mainita vielä muutama sana Porin murteesta. Sehän kuuluu virallisessa selityksessä lounaisiin välimurteisiin. Ja yleisen suomalaisen huonon maun mukaan se on mukamas rumaa. No ei sunkaan se rumaa on, mutta siinä on tätä porilaista rosoa, joka antaa niin kuin pontta erinäköisille asioille. Tuo Porin murhehan on funktionalistinen, kätevä, täsmällinen, nopea. Eli siis siinähän tunnetuin piirrehän siinä on tämä niin sanottu rajageminaation puuttuminen, eli se kun loppuhenkoseen loppuva edellinen sana, sanan loppu kahdentuu sitä seuraavan sanan alkukonsonantista. Et tässähän on mainittu usein se esimerkki, että kun muut suomalaiset sanoo hernekeitto, niin porilaiset sanoo hernekeitto. Mutta mun ymmärtääkseni harva porilainen ennen vanhaan sanoi hernekeitto, kun kaikki sanoi, että papusoppa. Mutta ilmiö on kumminkin juuri tämä. Ja sitten kun sanan lopusta hyvin nopeasti menee äänteitä pois, siis mul, sul, tol, häl, meil, heil, niin se tietysti lyhentää sitä puhetta ja sitten kun siinä tulee tämä rajageminaatio puuttuu ja sananloppu puuttuu ja porilainen on vilkas eikä ole niin kuin se Mäkelä, joka sanoi, että tuohan noin kuin pirttipalo, niin siinä se tulee nopeaksi ja se on semmoinen tietyllä tavalla säksättävä ja sen kyllä erottaa. Ja niin on, että jos sivistynyt porilainen pannaan lukemaan ääneen yleiskielistä tekstiä, niin kyllä hän lukee sieltäkin sitten tämä hernekeiton ja venerannan. Et se on semmoinen, joka paljastaa hänet kyllä alta aikayksikön. Ja se on semmoinen, josta hänen on ilmeisen vaikea erota, kun ei se ole kerran niin kuin niskanappiin tullut. Oikeita poriahan puhuvat ne, jotka on joko syntynyt Porissa tai sitten ne, jotka on mennyt Porissa alakoulun ensimmäiselle luokalle. Siellä tulee tämä sosiaalistuminen ja silloin opitaan puhumaan täkäläisittäin. Ei se tietysti samanlaista kuin 100 vuotta sitten, mutta selvää porilaista kuitenkin. No, täällähän on näitä erikoisuuksia sitten se, kun on, me osaamme sanoa B:n, G:n, D:n ja varsinkin F:n, joka on Henrik Grahn-Roosin mukaan porilaisten lempikirjain. Tuon Ahlaisten kaupungin osan rantaryhmän mukaan. Niiden lempikirjan on kyllä D, koska siellä on vielä viime vuosisadan puolella kuulemma sanottu, että lindu lendää sande randaa. Se on hienosti, mutta täällä menee sitten muuten. Mutta sitten
siis nämä ja sitten kaksi konsonanttia sanan alussa. Ja sitten kuten sanottu, tämä F, tämä krumeluuri, että se on niin kuin siinä hyvin funktionalistisessa puheessa, niin siinä yhtäkkiä tulee tjup, koristeellinen kohta, joka lyö kuulijan ällikällä, varsinkin ulkopuolisen. Eli siinä on näitä tämän tyyppisiä sananalkuisia, klaari, kreedut, traijat, pränkät, steedat. Kyllä ne tulee, ja sitten on tietysti nämä, kun flikka traijaa jotain framil. Se on se F, ja sitten porilainenhan sanoo myöskin farelma. Ja osa sanoo kyllä siis fadelma, saa sanoa se reenkin, mutta mä en kylläkään ymmärrä, miten on mahdollista, että kirjurin luodon Vräksen nimi on Viksu. Kun se on jonkun ulkoseurakuntalaisen nimittämä. Kyllä porilainen sanoisi fiksu ihan varmasti. Ja sitten Porissahan on näitä erikoisia F-sanoja, niin muitakin. Minusta viehättävämpi on tämä fiffat. Kun joku oikein niin kuin laittaa itteensä, niin tarvitsee hiukka fiffat. Se niin kuin menee tuota noin niin näin. No sitten on tietysti näitä suosikkisanoja. Ekstiä on mun mielestäni itse asiassa porilaisempi kuin tieksää, koska ekstiä odottaa negaatiota vastaukseksi, niin se on niin kuin porilaisempi. Ja sitten on näitä lyhyitä kohteliaisuuksia, ammul, sitä ja tätä, toso. Ja sitten yksi porilainenhan muutkin satakuntalaiset käskee kaffeelle. Ja sitä nyt muuten ei sitten laisinkaan ymmärrä, että se on viimeisen päälle kohteliasta. Ja sitten tunnen erään porilaissyntyisen, umpiporilaisen mieshenkilön, jonka vaakuna kilpeenkin voisi kirjoittaa, että nimmukko. Siis sitä ei tarvitse kuudella, kun pari viikkoa, niin siihen hermostuu heti. Ja sitten on tietysti tämä yhtäkkiä. Siis porilainen tekee yhtäkkiä sitä yhtäkkiä tätä, kun siis viivyttelemättä. Ja sitten kun porilainen tapaa toisen porilaisen, niin hän kysyy elegantisti, että mitä muuten. Ja sitten toinen sanoo, että mitä tässä. Eli se on vähän niin kuin kaksi brittiä, että how do you do, how do you do. Mutta se täytyy vaan sitten tietää. Ja sitten tietenkin niin on tämä suomen kielen erinomainen knoppi muualta tulleille, tämä kui-sana. Koska kui tarkoittaa siis miksi, mitä varten. Ja kun minä juuri luin Sanomalehdestä, että Porissa oli oikein hieno hyvinvointifestivaali, se oli sen täällä, ja sen nimi oli, että kui Pori voi. Kyllä se varmaan voi, mutta miten se mahtaa voida? Kun niitä tarkoitus oli vissiin sanoa, että millai Pori voi. Ja sitten tämä kui, se on siis miksi, mitä varten. Mutta sitten ääntämistavasta riippuen, niin sillä on sivumerkityksiäkin hiukan. Eli jos joku sanoo, että kui, niin se tarkoittaa sitä, että miten sinä saatoit. Ja sitten jos joku sanoo, että kui, niin se tarkoittaa, että älä iisuttele. Et siis se pitää siis niin kuin hankkia. Ja sitten ihan harjaisiksi tässä voisin kyllä esittää kaksi lopetusvaihtoehtoa tälle ansiokkaalle puheelle. Eli kun porilainen on keskustellut aikansa ja hän sitten päättää, että nyt piisas, niin porilainen sanoo, että ei mitään, ja sitten se lähtee kävelemään. Mutta sitten on tietenkin olemassa näitä juhlallisempia tilaisuuksia varten niin tämmöisiä runollisempiakin vaihtoehtoja. Eli minähän en puhu porin kieltä, mä ymmärrän oikein hyvin, mutta minä en siis sitä puhu, kun minä olen käynyt kouluni vallan muualla. Mutta ymmärrys on löytynyt, ja minä ajattelisin, että semmoinen ihan hyvä lopetus tämmöiseen tilanteeseen olisi tämä Satakunnan laulun viimeisen värssyn ne viimeiset säkeet. Siis se kohta, joka
lauletaan hidastaen ja painottaen ja ulkomuistista ja katse hiukan yläkanttiin. Se on semmoinen, että se kuuluisi täkäläisellä kielellä varmaan paremmin. Meidän karhu nostaa taas yhtäkkiä kämmenes ja flinauttaa. Kiitoksia. Kiitoksia. Tunnistin aika monta asiaa itsessäni. Nyt olisi kysymysten tai kommenttien vuoro. Koska tämä tulee tuonne YouTubeen, niin sitten minä kiikutan tätä mikrofonia F-llä teille. Tuleeko mieleen kommentteja tai kysymyksiä sieltä? Niin mä kysyisin semmoista hommaa, kun joku kertoo joku toisen henkilön tekemisestä ja olemisesta, niin sitten voi joku sanoa ihmetyksessä, että taisi. Että siinä mennään ulkopaikkakuntalainen vähän sekaisin. Onko tämä tuttu? On. Kyllä on ihan hyvä. Siis tämä on hyvin hienovarainen ja monella tavalla käytettävä tämän purin kieli. Että aivan ihailtavaa. Mä jatkan täältä vähän, niin varmaan tunnette iskelmäsanoittaja Jori Malmsteen. Mm. Ja semmoinen laulu, niin se sanat on hän tehnyt siitä, kun hän kävi Porista ja täällä länsirannikolla jossain, oli keikka ja sitten hän kotimatkalla rupesi funteeraamaan, mitä tämä tarkoittaa tämä noin. Ja siitä se syntyi tämmöinen iskelmä noin. Että näin tämä kulkee. Just. Eikö kunnon porilainen sanoa, että tuo noin? Joo, niin. Täällä on paikallinen sähköliitikä. Aika moni sanoo sitä tuplakuuma, mutta se on helle ja helle. Joo. Aika ihana. Kyllä. No niin, tuleeko vielä jotain kommentteja? No, mä sanoisin, että ei mitään. Nähdään kahden viikon päästä. Just.